Biolan Naturum. Biolan Naturum on sisätiloihin tarkoitettu kuivakäymälä. Voit käydä Naturumissa tarpeilla joko istualtaan tai seisaltaan. Kun erotteluläppä on kiinni asennossa, voit virtsata seisten tai istuen sekä pestä pönttöä käsisuihkulla. Näin neste erottuu viemäriin eikä joudu kompostirumpuun. Avaa läppä ja pudota paperi kompostirumpuun myös virtsaamisen jälkeen. Isommalle asialle istuttaessa avaa rummun sulkeva erotteluläppä kääntämällä käyttövivusta. Paina käytön jälkeen jalkapolkimesta useamman kerran niin, että jätökset ja paperi kulkeutuvat pois näkyvistä sekä huuhtele nestemalja pienellä määrällä vettä. Hajuja ei huonetilaan tule suuremmallakaan hädällä, koska tila tuulettuu laitteen kautta katolle. Älä laita käymälään mitään, mikä haittaa jätteen jälkikäsittelyä. Tyhjennä tyhjennysastia sen täyttyessä. Astian tyhjennysväli riippuu käymälän käyttöasteesta. Avaa istuimessa oleva luukku. Sulje tyhjennysastia kannella ja vedä ulos. Tyhjennä astia jälkikompostoitumaan. Palauta astia takaisin paikoilleen.